No niin, tervetuloa mukaan jälleen Massikka 61 pelivideoiden pariin. Siis Massikka, eli Masseon verkosto Raktorista tulee tuo Massikka-nimi, jos joku ei vielä tiennyt. Ei ole tämmönen japanilainen Massikka, se kuulostaa vähän japanilaiset nimeltä. Mutta siis Massikka tulee Masseon verkosto Raktorista. Verkus on toista. Kyllä sen suomenkielinen tämmönen kansallinen maaseutuilla oleva nimitys. Kaikista massikoista käytetään semmoista nimitystä. Kaikki massikakuskit, tai en tiedä käyttääkö kaikki, mutta 9% sanotaan vaikka silleen ihan hatusta. Joo, nyt pelataan siis varmistun 17 pelistä Estankia Laphakon neljäsosa. Pidän numero 1965. Ja muita varmistun pelejähän ei sitten tällä viikolla enää kuvaamatta, tää on ainoa. Sitten on vielä Myysummerkaari, Lifeis, Veuralla, Forest Villake-pelistä, Conan Exilestä, Train Simulatorista, Wild Life Parkin kolmospelistä, Lostin Naturesta, Lost Ship Wreckistä on videot tekemättä ja julkaisematta myöskin. Näiden lisäksi varmistun 19 pelistä Estankia Laphakon kuudesosa, Sims 4 pelistä 16 osa, Standard Deepistä 22 osa, Cities Kylines pelistä 21 osa, Force of Nature pelin 8 osa, Euro Universal 4 pelin 4 osa ja Civilization 6 pelin 7 osa. Tämmöiset videot on julkaisematta, mutta, ja ne on tehty nämä jälkimmäiset, mutta en tiedä sitten, en usko, että kaikkia tällä viikolla saan paljon julkaistua. Näitä on sen verran paljon, että kaikkia ei tule, mutta niin paljon tehdään kuin ehditään. Ja loput tehdään sitten ensi viikon aikana sitten, tämän viikon jälkeisellä viikolla, mitä näistä jää sitten jäljelle. Ja sitten sinne tulee myöskin uusia pelejä, jotka on jo kotisivuilla osa niistä ilmoitettu. Joo. Tämmöisellä kaksi viikkoa systeemillä mennään tähän A4:een, mahtuu justiin tämmönen kaksi viikkoa yhteensä paperille. Yksi paperi vaan on nyt käytös. Tässä niitä pystyy tekemään. Maksimi on 21 video viikossa näitä ja 42 video siis kahden viikon jakso putkessa. Ja se on helpompi kuin kaksi viikkoa kerran, ei tarvitse koko ajan papereitakaan väsää. Ja sitten on semmoinen hyvä systeemi, kun jos ei saa kaikkia valmiiksi, niin aina siirrän sitten seuraavalle jaksolle, kahden viikon jaksolle sitten ne loput, jotka jää tekemättä, niin sitten ne tavallaan niin kuin ne tulee siihen ensi jakson alkuun sitten, niin ne tulee aina ensiksi tehtyä, mitä nyt tällä jaksolla jää tekemättä, siis julkaisematta tai tekemättä. Tää on tämmöinen systeemi nyt, ja tää vaikuttaa aika hyvältä systeemiä, tässä ei ole mitään määrää, teen niin monta videoa päivässä kuin motivaatio ja aika ja olosuhteet ja riittää. Ja voi olla, että ei tule yhtään videoa, voi olla, että tulee viisi videoa tai neljä videoa. Sitä ei aina tiedä, mutta nyt mennään siis varmin simulaattorin peliin tästä ja liian paljon yttäinen. Tässä pitäisi painaa tuosta nappulasta aikaisemmin, ettei vii koko päivä tossa jutellessa. Varmistus 17, Estankia Laphakon 4, eilenhän kuvattiin tuo Estankia Laphakon 6, vaan viimeinen kun kuvattiin. Kello on nyt 23.17, tämä valmistuu huomisen puolella, eikä ole YouTubeen latausvideota nyt tällä hetkellä menossa, vaan pelkästään tätä kuvaa nyt. Ja sitten taas YouTubeen lataa vasta puolen jälkeen, mä nyt olen siirtynyt sille, että YouTube-latsaukset alkaa tuolla 0000 jälkeen. 0000-00, ei kun siis 00, niin sanotaan kello 0000, sitten alkaa aina 0700 saakka. Ja sitten päivävuoro on sitten kello 10-kello 17 välisen aikana. Ja kello 7 aamulla kello 10 välin aikana en julkaise, paitsi jos on julkaisu menossa, silloin julkaisen, mutta sitten etenkään iltaisin kello 17.24 välisen aikana en julkaise YouTube-videoita. Silloin netti on niin hidas, mutta silloin voin tehdä uusia videoita. Niin, näin talviaikana tulee enemmän painopistoa näissä pelivideoissa, mutta
Sitten taas kun kesä koittaa, niin sitten on maatalousvideoita, luontovideoita, muita harrastusvideoita. Saattaa olla, että ostan sen Kela-onkeen, semmoisen nimenomaan Kela-onkimiseen tarkoitettuun Kelalla varustetun onken. Ja saatan ostaa myöskin uuden ton Action kameran, kun se 25€ Action kamera nyt ei ollut oikea kuvalaatu. Siitä ei oikein kuvaa tullut, se oli semmoinen pätkiminen ja huonolaatuinen, mutta ajatellaan 25€ maksoi, niin se kamera, niin eihän se joku halpis kiinalainen voi toimia. Se oli vain harjoituskamera, hyviä tarvikkeita siitä kyllä sai mukana, vaikka kamera olikin ihan peestä. Mutta parempi kamera hankkia sitten. Mutta tuskin GoProa alan ostamaan, jos GoPro putoo jokeen, niin ei sekään kauppaa naurattaisi. Satasien GoProa se on jo tiputtaa kutsuaan silmään. Mutta joo. Tai vaikka tippuisi lattialle, niin se hajoaminen. Joku parin sadan euron hintaluokas olevan voisi nostaa. Mutta sen näkee sitten ensi vuonna sitten, että vähän parempi aktio, en nyt 25€ ainakaan. Voisi sitten raktorissakin käyttää sitä kuvatessa vaikka, tai metsähommissa tai silleen, mitä nyt sitten kuvaakin. Mutta tänään siis pelataan toinen video, äsken pelasin Sims 4 pelin 16 osaa ja nyt pelataan seuraavana Farming Simulator 17 Platinum Edition. En ole laittanut tätä platiniumia siihen, vaikka 15 on kultasarjaa, niin tätä platiniumia 17 mainita, kun mulla ei ole muita kuin tämä 17. Ainoa on tämä platinum editor, niin en viitsin siksi mainita siihen sitä. Mutta joo, mehän ei modeja varmaan tähän haluta lataamaan. Niin jos nyt sitä puimureita on tullut, ei ole yhtään puimureita. Onko tää raktoripuolella mitään? Ei ole, toi on installoitu. Päivityksiä en kyllä ala päivittämään, sinne ihan liikaa aikaa. No eipä tuossa noissa nyt paljon mitään ollut. Mitäs täällä? Täällä on. No mitä kaikenlaisia. Jaa, mitäs objektin puolella, onko tää mitään tullut? Entäs varmaan alussa sitten? Rakennuksia on jotain. Muita tavaroita. Petapuolelle. Se olisi tommonen kauhakuorma, joku kuormaaja. On aika paljon noita tommosia, jos se olisi samen tommonen sarja, mutta pitääkö niitä nyt oikeesti ottaa? Pesti vasta. Eikö vaikea sanoa, että tässä nyt mitään olisi? Tässä olisiko tässä mitään? Mikähän tää on? Toi on joku heinäkone. Onko toi? En tiedä nyt. Se on jyrsin. Jää toiseen ilmaisi. Kuma front-tank. Front-tank. Sivevitteri. Tää joku kylökone. 14500. No. Ei nyt tullu. Lähetään sinne Estankia-lapakoon, joka onkin tässä sitten alussa. Ja
tätä sitten pelaamaan. Meillä on 6000 rahaa ja 3 tuntia. Viimeksi pelattu 13. elokuuta. Joten tästä jatketaan seuraava videolla. Islanti Lapakon neljäsosa varmistunut 17 pelin kautta. Kai se ottaa sen. Nyt se lähti. Joo, ja tämä on siis tunti 20 minuuttia pitkä video. Niin, koska tää suurtuu näihin isoihin. Siellä tuossa on merkitty keskikokoinen kymppi, vaikka tää on iso. Iso. P10-sarjaa. Pitkä kymppi. Ainakin se on merkitty tänne pitkä puolelle, vaikka se on tuossa lukee keskikokoistensa. En tiedä. Joku muka tuu. Tää pitäisi julkaista 9. päivä helmikuuta, mutta nää nyt vaihtelee nää päivät, että nää menee, ei mene järjestykset, nää menee ihan se sattumaan. Se on mikä motivaatio, mikäkin pituinen video sopii mihinkin päivähetkeen, että se menee sen mukaan. Ja jos mulla on tietty aikaa vähän käytetty, jos mä teen lyhyen videon, jos mulla on paljon aikaa, mä saatan käyttää pitempää videot sitten. Nyt kun voin samaan aikaan myöskin kun lataan YouTubeen tätä, niin voin pelata jotain peliä Steamissä. Esimerkiksi itse ilman kuvaamista se toimii paremmin kuin silloin, kun voi kuvatakin, mutta voin tehdä myöskin itse täällä ei koiria. Jaha. Mitähän täällä on? Täällä on menossa maissin puinti. Maissin puinti. Niin, vähän ääntä lisää, kun me ollaan. Saadaan tuohon koneeseen vähän ääntä lisää. Mutta kyllä, tää on jo matkalla. No, tää on ostettu tommonen lannutus, eikö? Niin täällä. Miks mulla on täällä Miteiks mulla varmiin on 17 pelissä sitä semmoista lannutusta? Niin mulla ei varaa ostaa. Mutta on lannotusjuttua. Jondeere, on pieni jondeere täällä. Pikku jondeere, tämmöseen pikkurääpäle. Tämmöseen suurtilalliselle sopiva pikkurääpäle. Pikku jondeere. No, tämmönen täytyy ostaa. Mun ei paljon kannattaa varaa olla. Toki kun juttu. Onhan tämä. Mitäs PvP-maitse meillä on? 1, 2, 8 ja 14 meidän pellot. Eri pellot on siellä toisessa vapakossa. Täällä on merkitty tuo huoltoasema tonne. Kummallista, että sinne ei ole vai? Onhan se olla, mutta mä vaan huomaan. Mitä jos saa, eiks tässä todella mulla rahaa varmaan, se maksaa 7500 ja se lannuta säiviö. Eiks se ole tässä FS5 17? Niin, mutta jos se ei ostaa tässä, se on 15. Tai jää, ei tiedä. Testataan vähän, onks se mukaan, ettei se ole tässä kuitenkin se. Kyllä mä veikkaan, että täällä se on. Onhan ne täällä. 8500 maksaa lannoite. Joo. Tuommoiset mun on ostettava, niin täytyy aina käydä kaupalta hakemassa ne lannoitteet. Menee mennä aika paljon hommaa. Nythän se sama toiminto oli kuin FS19 modina. Tuo kauppa vielä, tuo rakennus ja tuo varasto täällä. Ainakin eihän tästä pois saa. Ja pitää vaan sietää, että se on siinä. Tuolla on jotain säkkiä tuolla sisällä. No, sitten on. Tää puu tässä. Tää peltu tää on. Missä pellulla me ollaan? Asis.
Mitähän tuo ykkös- ja kakkospello on? Meillä on ykkös- ja kakkospello kuitenkin, että jotain se sisältää. Mitähän tossa olisi? Tossa on vihreä, tossa ei ole mitään. Okei, ykköspellolla ei ole mitään, siinä voisi kylvää. Harvester, tossa on puolet pelloston. Tuo puoleen välivästä, vai onko se mennyt huonoksi? Se on tommonen sitten. Ei siinä ole niinku mitään kylvetty. Okei. 14 pellossakin on puolet kultivoitu ja puolet on harvesteria. Jos pystyy tää tää kone. Yksi traktori. Ei yllä mä jaksanut. Ja mun yksi traktori vaan. Missä mun traktorini on? Ja tää on mulle pikku probleemi, mä saakkaan sit laitettua. Onks tää viottunut tää teo? Mikäs mitään? Lannotettu. Ykköstä ei ole lannotettu. Ei sitä lannottaa, kun siellä on noin. Oikeastaan. No, en tiedä millä mä... Mä en mua raksaria. Mistä mun raksarit on joutunut? Mistä mun raksarit on kadonnut? Miksi raksaria ne jäljää? Meinaanko tää jaksaa vetää tätä? Ei mulla enää tää raktoria. Missä ihmeen mun raktorit on? Mulla on raktoria. Tää vielä peräkävi viljet. En tiedä missä ne raktorit on. Ja nyt mä tiedän, jos mä olen ollutkin tota mulla tota... Jos mä olen tota viisannut ne ja sitten mä menettän ne sen takia. Jos mä olen viisannut ne raksareet, ei tuolla kuin perä käydy. Ei mulla ole raksareet kuin yksi. Sitten mä ei mulla ole. Tää sit mystinen homma muuten. Varsinkaan kuin tää. Mä oon varmaan liisannut ne. Ne ei oo mun omiani. Sen takia mä menettäen ne. Mikä toi on? Mitä toi on myökasti? Nää soijaa. Tää on todella vähän viljaa. Mitä mä teen? Tää on siemeniä. No en tiedä. Tuo lannottaa. Siemenet on loppu tässä koneessa. Mulla ei ole siemeniä, mulla ei ole rahaa. On. Katsotaan sisällä mitään siemeniä. Mikä on siemeniä? Tuo on jotain. Täällä on siemeniä.
Mä en vaan oikein kauan, mä en mun laittanut. Otetaan ne mitä on. No, ne menee nyt siellä. Toivottavasti tämä traktori jaksaa vetää tätä. Ei tietysti muutakaan traktoria näitä olevan. Tää saa kylvää tätä nyt. Mitä? Miks näet se kylvää? Tosta voi. Ei tapahdu mitään. Mitä ihme? Mistä ei jaksa tää kone todellakaan kylvää? Niitä on traktorin ominaisuuksia automaattimiehellä. Mistä mä saan? Kuivuri on tässä. On siellä peräkärry. No, tää täytyy mennä sinne. Tää rotisko ei jaksa kylvää. Mun tie, mitä tehdään. Onks tää kylvetty tää pelto? Niin tää puoli on kylvetty. Tähänhän on jotain kylvetty. Niin sen takia se lähde kylvämään. Niin se on se. Se on kylvetty joku asti. Okei. Ihmetyttää vaan, että eiks mulla ole todella muuta konea kuin nää. Ei, tässä on yksi traktori, pikku rutku ja sitten mä melkein oman traktorin kokoinen rutku. No niin. No, täällä on oppinut kapasiteetti, mennään katsomaan täällä. Tähän vielä mahtuu vähän. Maissia. Saadaan tää ainakin täyteen tää käydä. Noin. Niin vaihtoehtoja. No, me ollaan vaan tää. Täyttyminen tässä. Joo, ei meillä ole muita koneita, eikä rahaa. Köyhä tila. Maate on tuolla. Kai meidän täytyy lähteä joku viemään nää rytsit, että me saadaan rahaa. Ja ostaa taas sitten jotain. Paalaankin pitäisi olla. Se ei ole paalainen, että täällä semmoinen paalittainen oli, että se pellolta. Eikä ole muita raktoreita kuin tää yksi. En tiedä mihin rahat on mennyt. Ei kyllä. Koska me ollaan ostettu uusi puimuri ja siihen rahat mennyt. Mut ei oo raktoreet, sen on aina ihmetyttää, että olisi tää raktori ainoastaan. Mitähän me ollaan saatu, että edelliset videot näkis, mitä ollaan tehty. Miksi on vaan yksi raktori? Minne ne muut on tarjolla? Niitä on edes ollut. Mikä tämä on? Häh? Joku eläintarha. Mitä täällä on? Mitä tähän laitetaan? Joku eläintarha, jossa kasvaa mänty. Mikä se on? Pehmätarha. Ei, kanat on tuolla ja possut on tuolla, jossa on korvessa, lampaat on ihan järjetön. Miksi ne on kaikki kaukana toisistaan?
No niin, mennään syömään tää vielä tonne. Nyt pitäis saada toinen traktori tänne hommattua, saatais töitä vähän tehostettua. Joo, ja paalaintia. Se on varmaan se, kun me on kylvänyt tähän, varmaan tähän reunaan on kylvetty. Joo, siihen on tohon asti on kylvetty, niin sen takia se ei suostu sitä soijaa siihen kylvämään. Sehän sen selittikin sen sitten. Miksi ei se soija lähtenyt kylvöön? Se on oikein estankia vapakkoista oikein useampia videoita. Tästä 17 niin varmaan tehdään vähän aikaa videoita. Mehän tehdään niin, että se sarja kiertää kokonaan ympäri. 20 viikkoa menee seuraavan kerran, kun vaan estankia vapakkoa pelaamaan. Nyt vähän tykäsi. 23.40. Eikä ole kuin yksi traktori, niin ei tuossa ole hommista oikein tule mitään. Joo. Meidän pitää. Voidaan sen tänne Balamiissa ottaa sitten hakea tästä lisää sitten maissia. Tuosta tullaan takaisin sen puun alue. Noin. Lähdetään viemään tämä myyntiin seuraavaksi tästä. Maisin paras hinta Harboris 2.9 ja Harbori, jos mä oikein muistan, se on satama ja se on tuolla. Missä se on? Se onkin siellä. Siellähän se kaikki on tuolla eteläpäin kaikki, niin kuin kaikki. Mennäänpä vielä viemään tämä sinne ja tossa on toinen kärry, jos nää kikkee peräkkäin tuolla. Jaksaako tuo traktori vetää kahta kärryä? Toi mä tietysti kokeilla. Mä ajan mieluummin tän kärry vaikka tähän. Katsotaan kuinka Jonteelle jaksaa vetää kahta kärryä, mutta sisin. No kerran on toinen kärry, niin on sieltä käyttämät. Vastustaa ne muuten tohon. Missä se on se? Onko se siilo sitten hyvää? Noin. 8,5 tonnia, niin tähän mahtuu 14. Katsotaan mahtuu, kun ei kaikki tähän. Miten hienosti menee. Joo, 3,8. Katsotaan tuolta siilosta, että onko siellä kans. Okay. Olihan täällä. Oho, 10 tonnia. Ei taida tulla mahdollista olla ottaa näitä. Kokeillaan, mä vien nää molemmat kärryt mennessä. Yhdessä. No pieni on raktori. Ei niistä ole varaa enempää. Se on siinä. No, hiljoksi mennään. Hiljoksi ajellaan tässä vielä. Tässä näyttää meidän kuivuus.
niin iso kärry, ettei energia tunne toiselle, kun tää kääntyy hyvin tässä. Nyt lähdetään Harboriin, ja mä näen sinne. Meillä on 18 000 litraa. Ai. Nyt on pakko katsoa, mitä nyt. Piti renkaat aika paas, me ei jaksaa vetää tätä kuljetusta. Painaa niin paljon. No, ohjattavuus on kyllä vähän vaikea ajettava. Painaa niin, niin vaikea vetää, menee mennään perseen luistaa se rattoja. Vaihdetaan rakstari heti, kun on mahdollista isompaa tästä. Ensimmäistä täytyy saada isompi rakstari, koska kesässä pystyy ajamaan. Kakkosrakstari, se voisi olla toinen rakstari. On kyllä vaikea ajettavaa. Täällä nyt tää on ne sairaista yksi kuljetus. Kyllähän tässä rahaa varmaan saadaan. Tullaan kotiin tyhjä, käyvät tuodaan ne kotiin ja sitten lähdetään kaupalle ja vaihtamaan tää Yondeere vähän isompaa mallia, että ei tässä kyllä mitään, että on pitkä syöksys täällä koneita. Tätä me ei pysty ajamaan täällä. Tää niinku lähtee tolleen vinostaan. Tälleen taas niinku. Tuli tälleen, just tälleen se lähtee. Tuo autokin vastaa. Ja mene nyt. Lähti linkussa. Ei ole sen enempää. Nyt toi vaikeuksis mäes. Jaksaako vetää yhden kärryn vai pitääkö me ottaa kärry tänne ja hakee toinen. Vedä nyt. Kyllä sä jaksat sä. Kova mäki. Jaksat sä, kyllä tää on vähän raskas vetää. Kyllä sä jaksat Yondeere. Nyt se on pakko, se ei ole ihan täys kuorma. Ai, se on raskas kaa. No niin. Pitkä matka. Tää on nyt, tää on semmonen peli, joka on mulle silti tuttu tää homma, kun on nyt maatalousalalla ollut koko elämänsä. Tosin meillä oli kyllä silloin hevonen asti silloin valinnuori. Ei mitään raktoria ollut. Isoista tiloilla oli raktorit. Kyllä nyt isoista tiloilla oli raktorit silloin jo. Muistan, kun täälläkin oli iso massikka 1080. Massikka iso tila. Tuo työmies sitten ajoi sitä ja sanoi, ei saa lapset tulla tänne, ei saa katsomaan tänne, ei saa tuota kaukaa katsella, kun se ajoi siinä massikka 1080 katsoviin. Tuolla oli se Harborin, tuolla on meidän Harborin, niin se on menossa. Mä kyllä kaupan kautta kiertää, kun me sieltä, mä päästäis täältä suoraan kaupalle, niin kiertää. Se voi olla paras tapa mennä sieltä laittaa tää raktoriin käyntä. Tästä ei kyllä tule mitään tän raktorin kanssa. Ei me varmaan isompaa ollut, kun meillä ei ole nää koneekkaa periaatteessa peräkäydy. Tai ihminen vielä. Tässä puuttuu niinku kaksi peräkäydyä. Päästiin vihdoin perille. Kova on matka ollut. Todella viisattu se kone, koska se ei enää ollut mulla. No niin. Näin. No nyt vähän rahaa. Nyt mennään katsomaan, mitä me saadaan tästä traktorista. Käydään tän peräkärryinen siellä. Kaupalle mennään täältä. Ja kuultavasti tää jaksaa vetää paremmin nyt, kun siinä on toi. Toi. 31 kilsaa tunnissa. Mikähän tämmönen Yondeere tai joku modiraktori. Huhhuh.
Onko peltoissa on viljaa? Se voi puida. Pääsee sille toiseen puolelle, että siltaa ei pääse. Ne on jotain alueet. Sinne ei pääse. Mikä pelto tossa on? Ei siinä niin sanottu jalkapallokenttä. Pintää sen jalkapallokentän ylös ja tekee siitä pelua. Ehkä. Mennään tää kautta, yritetään päästä täältä ja... Pääseekö tää ulkokautta? Se on semmonen tie. Tai se menee tämmönen tie, mennään täältä. Autoja vielä vastaan, tässä on joku semmoset trauniot. Joo, aika hidas on vähän tää. Jos vähän nopeampi raksari, vaikka on 50 kulkis, niin onko se peri? Joo, katsotaan minkälainen raksari. Älä, no hyvä, et tuu päälle. Pääseekö se oikaisemaan, mä jaksa kieltää nyt. Kai tässä pystyy oikaisemaan, ei se oikeakaan. Jotain monttuja tuossa. Tässä kiertää niin kaupaa. Joo, täältä mennään. Kaupalla käydään tuolla kaupalla ja... Kaupalla on matkaa vielä, vähän matkaa tuossa vielä. Mutkan takana on kauppa. Oikeesti auto. Joo, kaupalle mennään. No, no, 34 asti aikaa, 40 minuuttia jää. Joo. No linja-auto olisi kiva, kun se sitten linja-auto olisi mennyt sinne. Joo, myydä tää pois. Joo, 39 000 ja rahaa, myytiin se Yondeelle pois. Nyt meillä ei ole yhtään raktoria tässä pelissä. Kun se nyt meillä on pakko ostaa uusi raktori, niin katsotaan millainen raktori me sitten saatas. Mikähän se Yondeelle oli? Tässä se on tää. 56 hevosvoimaa. No aika vaatimaton noi. Meillä on 39 000, niin se on tässä. Tuossa olisi kyllä aika hyvä. Meillä on 39 tonnia. Noita on paljon enää kuulia. Neljä kymppiä kulkis, mutta...
tuossa etupuolella aikaa. Taisi 371 heppaa. Mitäs muuta tää on? 71 heppaa. Kohta on rahat mennyt eikä saada mitään. Tää kulkee 4.13 Lutzreessiin. Se olisi aika hyvä kans vahva rakseli. Ehkä nostetaan se tänne etukuormaan ja se on tänne se on huono puoli, että siinä ei saa etukuormaa. 365 otetaan sitten. Oliko siinä 375? On siinä semmonenkin. Se on niinku meitön. No joo. Onko tämä avomalli? Emme saa sitä. Mitä on noitakaan? No. Mä otan tommoset, en tiedä mitä on, mutta 71 heppaa. Tän pystyy päivittämään myöhemmin sitten tommoseks 9 heppaseks malliks. Nyt siinä on 71 heppaa, ei oo vaihtoehtoja. Pakkos, oi joku, sit tuli tämmösen kapeerengas traktori. No ei ollut kyllä tarkoitus ihan tämmöstä ottaa. Nyt se on tämmönen kapeerengas malli. Ei mennyt ihan suunnitelman mukaan. No ei mennyt ihan, mutta ei oo rahaakaan, niin täytyy tällä tulla toimeen nyt sitten. Ei ollut ihan semmonen kuin mä ajattelin. No, tätä voi päivittää, tässä päivittää ja käyttää. Tuomas tähän päivittää, noita kustomoimas tätä. No, onhan tää vähän tiho, on tää nyt ainakin jonkun verran tehokas. Ei ihan mennä suunnitelman mukaan tää kyllä. Tuli tämmönen kapea rengas. Ei ennen näköinen. Joo, ei ihan mennyt suunnitelman mukaan nyt. Enkä tiedä missä se hyttikää tästä on, että kun ei tähän saanut, tai olisiko siinä saanut päivitettyä hytin. Täytyy testaa se, miten se ei saanut. Tää on niinku 275. Tämmönen 275. Tää on 375, niin myöhäisempi malli. Tää on niinku meikäläisen raktori muuten, mutta että tää on vaan 375 ja pyöreät lamput nyt tässä mallissa. Niin se lamputhan vois vaihtaa mullakin vaikka neliskanttisia, eli se nyt siinä on ongelma. Saman tehoinen kuin meikäläisen raktori. Renkaat ei nyt oikein ollut. Mulla on vaan isommat eturenkaat. Mutta ei voi mitään, täytyy katsella sitten kun on päivitysrahaa. Mutta että tää antaa meille kuitenkin. Oliks meillä muuta viljaa varastos, mitään muita viljaa. Onhan täällä. Soijaa on 12 000 ja
vehnää on arboriin voisi viedä noita ja noista saisi arboris soijaa 12 000, niin kärry ei kyllä mahdu tuohon toiseen kärryyn. No menen vielä viemään tästä toiseen satsiin sinne arboriin. Tää traktori nyt ei ihan mennyt sinne suunnitelman mukaan. Mä otan ton tonne, ettei siihen mene sama sinne, missä soijaa. Otan vaan tän täyteen soijaa. Laitan tuosta jotain muuta kuin toiseen. Tämä on nyt ainakin vähän nopeampi, ei se paljon nopeampi. Joo, pannaan tähän soijaa tää täyteen. Kaikki huonoimmat renkaat, mitä voi olla. No, voi olla raha ostaa niitä. Eikä mulla ole rahaa, mutta jos täällä on vielä toinen traktori, joka voisi... Tää pitää kustomoida. No, eiks mulla kotona kustomointi? Ei tää, täs mapis ei. Se on siinä 19. No, mä en vielä... Vielä luokkaan, mun täytyy kattoo oikein. Mitäs mä laitan tähän? Toi on 2100. 300 €, 700 €, 300 €. Mä voisin auringon kukkaa kyllä oikeastaan ottaa tähän. Tarvittaa tuon auringon kukalle tänne. Joo. Yritän saada vähän paremmat renkaat tähän, kun tää ei oikein nyt oo oikein oo semmonen, mitä mä ajattelin. Kyllä, traktorissakin olisi saanut olla ne lasit. Ytin lasit. Se pitäisi ottaa se etukuormaan malliin. Siinä olisi ne lasit. Lähdetään sinne harvariin uudelleen. Meillä on nyt vähän isompi. Pitää vähän tehokkaampi on kuitenkin, kun sehän on joku ihan ruttu. Mitäs parikymmentä heppaa isompi moottori. Kuitenkin paljon, tässä on 71 ja siinä oli 51. Paljon siellä oli muuten sille. Muistaako kukaan millainen se oli se John Deeren teho. Tässä on siis 71 heppaa traktori nyt ja John Deeressä tässä oli 56 eli 15 hevosomaa tullut lisää. 15 hevosvoimaa isompi moottori, no se vaikuttaa vähän jo jotain. Nopeus on 7 km nopeampi tämä on. Kyllä tämä niinku tuntuu, ettei tämä niin helposti lähde. Mulla ei vaan nyt ole oikein muuta kuin mahdollisuutta kuin viedä näitä viljoja myyntiä. Yrittää parantaa sitä traktoria. Hyvästä tykistä, kun saisi toisen traktorin, niin voisi mennä kylvämään sen toiseen tuonne pellolle. Viitsis ostaa Fordin sinne. Voisi ostaa Fordinkin traktorin kyllä, että se olisi vahva traktori siihen kylvöhommaan, vetäisi kylvökonetta. Niin pitäisi tämän massikaan ja päivittäisi tätä vielä paremmaksi ja isommaksi moottorilla ja sitten hankkii sinne kyntöhommiin tai kylvöhommiin jonkun Fordin semmosen. Ostaa sellasen Fordin sinne.
nyt kun saa rahaa näistä videoista, että heti ostaisi semmoisen, niin saataisiin panna kylvät käyntiin siellä. Ja se on vähän huono homma, kun täytyy viljaa kärräällä tää maailmaa tämän kanssa, niin sitten ei ole millä siellä, mitä sinne kaupalle vie. Tai siis mitä sielläkin pelloa tekisi, peltohommakin pitäisi edistyä. Kuimuri on meillä, yksi raktori. Toinen raktori, ostetaan semmonen Fordi-raktori sinne juu, se on aika vahva raktori. Katsotaan kuinka iso Fordi me saadaan sinne. Sitäkin voi päivittää. Siinä on hyvä, että jos joku vehikide olisi, mitä noin on? Sellaiset ihmeet, noin kiiltää jo kauhean. Miten on tommoset on, mitkä menee tässä? Mitä on lankoja vai miten noin? Ja siinä aita, aita, katso, siinä on aita langat. Aurinnot kiiltää tuolla. Nehän ne olikin. No niin, me saadaan tää tänne ja paljon tulee. Tai sieltä tulee ihan kohtuullinen rahaa. Oikein hyvä, 50 tonnia. Jätetään tää vähäksi aikaa tähän, mennään kohta. Jatkaa tän kanssa kaupalle, mutta ensin ostetaan Fordin traktori joku. Joku Fordi ostetaan, koska meidän pitää saada tämmönen. Tossa olisi tommonen kaksi, tää olisi 156 heppaa, tää voisi jaksaa. Otetaanko me tämmönen perusmalli. Tänhän saa päivitettyä isommaksikin. No mä voisin tänne ostaa tämmösen ihan perusmallisen raktorin tämmösen. Ja joo, me laitetaan tämmönen 27 000 ihan perusmalli. 25 000. Isompi tää, toinen olisi vaan pienempi sitten. Joo, ja me vaihdetaan, täällä on meidän toinen raktori nyt. Tää on vähän raktorin näköinenkin jo. Fordi. Fordi Fortsoni. No niin, nyt on meidän eka semmonen. Nyt kannattaa saveta tää peli, koska niin täytyy toi kakkospelto kylvämään mennä. Kylvämään kakkospeltoon, niin nyt viedään tää raktori sinne kylvämään, koska ei me tiedä mitä tuossa päivityksestä massakan kanssa tulee, niin parempi olla kunnon raktori teolta. Hommiin päästään sinne. No niin, nyt mennään Fordilla vähän päivittelemään kylvä hommiin. Kylvä hommiin tästä. Tämä on siis Vammisen 17 Estanke ja Laphakon neljäs osa, eli se ei siis sama peli kuin Varmin simulaattori 19 Estanke Laphako, mutta siinä on vaan semmoisia eroja, että tässä ei voi siirtää eläintarhoja mihinkään. Tää, tässä on ne valmiina ja sitten niitä ei voi siirtää. Ja siinä taas ei ole valmiina ja siellä joutuu ostamaan, ne maksaa maltaita. Ja sitten, mutta ne saa sitten vastineeksi mihin haluaa paikkaa. Täällä on vesi valmiina paikat ja siellä joutuu itse ostaa vesipaikat, veden. Sinne saa koira ja tänne ei saa, ja sinne saa hevosia ja tänne ei saa. Ja tää on tämmönenkin siiva. Tämmöstä jälkeen ole siellä toisessa paikassa. Mitä voi kai tehdä? Tää on tämmönen rankki, karjatila. No niin, meillä on Fordi.
Minä katsoa missä kohdin se voisi olla se. Viimeisessä se on kylvetty. Tuohonko se on kylvetty? Tuossa on tommonen alue. Tää lähtee helkeä. No, se on siitä kohdalla. Jos se oikein siitä alkaisi kylmää, mitään näillä on. Ei se vaatia, että tuolla näkyy tommonen alue, mitä on tumma ja toinen vaalea, niin että siinä on joku raja. Joo, mennäänpä sitten sinne. Nyt saatiin se. Kyllä aika hyvin siinä menee siihen reunaan. Nyt se meni sinne hommiin, niin me päästään lähteä kaupalle taas takaisin. Nyt tärkeä asia saada toinen traktori, niin ei ole yhden traktorin varassa tässä hommassa. Joo. Meillä on siis 0034 asti aikaa, niin on kello nyt 10.24 minuuttia. Tämä aika kuluu nopeasti näissä pelatistamissa pelejä. Mutta joo, mutta muita farmisuunnitteen pelivideoitahan mä en niinku kuva enää tällä viikolla, että ensi viikolla tulee taas sitten uusi video. Ainakin kuusi. Nyt vakio on semmoinen farmisuunnitteen. Ensi viikolla tarkoitan, että ensi viikolla tulee niin kolme ja sitten seuraava viikolla tulee myös kolme, että yhteensä kahden viikolla tulee kuusi. Ei kun nukuttaa. Alkaa tämä nukuttaa tämä traktorin ajo. Äsken ei nukuttanut yhtään ja kohta ei taas nukuta, kun lopetan tämän videon kohdassa. Se on aina sama juttu tämä traktorin ajo, että nukuttaa. Tää on vähän avomalli nyt mulla. Aika joutuis, että tää kulkee kovempaa jotenkin tässä. Joo. Tästä mennään uudistuksia, kun kukaan jaksa kiertää. Tunne puolella kiinni, jos me saadaan ottaa molemmat yhtä aikaa pois. Uhuh. Samaa tulee ainakin kylvö siellä sujuu kotossa kotitilalta, että miettiä ollenkaan, että ei sitä se kylvää, niin se on hyvä. Mie aikaa se kylvää. Mitäs kun nukahtaa, ne löytää tuolta joesta itsensä. Joo. Katsotaan mitä tästä tänään saatais parannettua. Seuraava kustomoinen testataan tätä. Jaaha. Mikähän tää olis sitten? Ja tämmönen Narrow Terrace, toi on standardikorma renko. Standardit maksaa 8 tonnia. Wallseppi. Desinki. Lost Rebellion.
Testataan tuommoista. Miten se nyt näyttää? Tää se näyttää traktoriin. Nythän siitä tuli traktorin näköinen. Miten se on joku metsäkone, kun tää on, kun tässä on tämmönen vahvike edessä. Tämmönen vahvike tuli siihen. Tää on joku metsävälineistä. Joo. Pitäisikö me laittaa sen etukuorma ja kiinnikkeet kanssa? Maksaa vielä. Kokeillaan semmosia. Tuommoinen MF88 on se etukuorma, tuleeko se mukana sitten? Eikö maksaisi toikaa vauheesti? Nyt ei ole sitten enää, katsotaan 90 traktorit, ja sitten me hakee muu tämmöistä toisi. Voikaa täältä, no mä voin ottaa kokeillaan tommonen siis. Millä tavalla tää muuttaa? Joo, siinä varmaan olisi kiinnikkeet noille. Siihen varmaan saa jonkunlaisen etukuormaa ja 375, aika hieno näköinen olisi 375. Minä nyt hyttiin ennen kuin vaihdan sen. Ennen kuin vaihdan sen 390T. Tämmönen olisi 375. Okei. Vai tämmönen traktorin 375. No, aika siisti. Joo, mutta kyllä me melkein vaihdetaan se vielä isompaa. Meillä on rahaa nyt. Kai meillä on vielä rahaa. 390 T. 6900 maksaa. No. Tästä isompaa ei saa enää. Joo. Mikähän toi olisi sitten tommonen hike light. Mikä on hike light? No, me otetaan hike light. Katsotaan mitä tulee mun pitää. Mitähän tapahtuu? Tää on nyt joku hike light. Eli tää paras malli, mitä kaikki eniten maksaa. 90T-malli. Ja hike light on kyseessä. Ja joku ilmeisesti jotain paras ominaisuudet varmaan. Ja mites tää näyttää sisältä tää malli? Eikä tää mitään eroa täällä olla. Tossa on nappula, tuossa on enemmän nappula. Katsotaas, mitäs tää, onks meillä tästä ominaisuus, että mitään tietoa. Onks tää niinku, kertooks tää 90 hevosvoimaa, 40 kulkee nyt, eli nopeus on noussut. Nopeus on noussut hike lightissa. Okei. No pidetään tää. Nyt se näyttää ainakin traktorina liikki järeä. Oi oi. Nyt tää on oikein ensimmäisen kerran näyttää okei semmoset massikat, minkä mä haluankin. Tämmös on mukava joo. Tää on aika herkkä. Ja hike light. Oi, nyt on kunnon traktori. Nyt mä oon tyytyväinen tähän. Se äskeinen oli aika riisuttu malli se kaperin kai. Nyt paljon tallennetaan tämä tästä. Siellä on kotona kylvät menos. Oi, nyt silmä lepää. Nyt on kyllä massikalla. Nyt on kunnon traktori. Nyt saatiin tänne vihdoin semmosen ruipelaraktorin tilalle. Okei. Okay. Hike light, neliveto, tää on muuten neliveto. Äsken me lähtiin kaksi veto siellä. Nyt on ne, kaksi veto, nyt on ne, neljä veto. Nyt on paino, on kyllä, hyvä, hike light. Joo, mikä se on aljoles, viedä näitä 90 hevosvoiman moottori, nyt on tässä vähän enemmän tehoakin, niin se mitä tällä rahalla saa, niin hommat alkaa sujuu kahden traktorilla ja silleen pois päin. Ja meillä on vielä aikaa täällä olla 34 eli 15 minuuttia eli
Meillä ei varmaan enempää viljaa valmiina ole, mutta jos yläkulla olisi enemmän kylvökoneita. No niin, tällä me päästään tänne. Missähän se, tossa on etukuorma. Toimiiko tää etukuorma tän kanssa? Testi. Kyllä. Kyllä toimii. Oikein hyvä homma. Ai. Tää on hyvä. Mikä se on että? Mikä siinä nyt on, että ei sitten saa? Mikä siinä on, että ei saa me vaan jättää sitä? Ei saa enää pois. Ne oppii yleensä sitten siinä kiinnissä. Antaa olla kiinni, ei se mua haittaa, vaikka se kiinni. Ja otan sokerijuuri tästä. Onko tää kylvökone vai mitä tää? Tätä ei varmaan voi kylvää, jos ei suostuta. Mulla on toi korjuukone tuolla. Sokeriruokon korjuus. Meitähän on myynyt pois. Joo, pitäisikö säästää se peltoista sokeriruokasta kylvää? Onko muuttu tam... Mikäs se näyttää se tilanne? Tuohon 14 mä voisin kyllä laittaa, jos ei siellä ole mitään. Annaanpa sokerijuurikas peltolla. Sokerijuurikas kuin sokeriruoko. Tämä pitää varmaan kylvää tuo. Minä testaamaan. Oliko se tääpä, että on se nyt niin. Tästä on se pelto, tästä on puolet kylvettä. Tässä on ollut jotain, mitähän perunamaa tässä on ollut. Kylvetään siitä sitten. No niin. Äistetään. No niin, nyt saatiin traktorihommiin. Aika siistin näköistä. Aidon näköistä on. Aika vako. Vau. Vaossako se menee? Vaikea sanoa. No niin, se saa äistää sen peukon siitä ja... Mutta etukuorma siitä, kun ei sit saanut pois. Se on kuin aidon näköinen. Niin kuin muillakin etukuormaiden kanssa. Aika tuli hyvä raktori, saatiin tommonen. Nyt tehdään, tähän tehdään sokeriruokon viljelmä. Saadaan tää kylö ensiksi äistettää valmiiksi. En tiedä saadaanko tässä osassa, mutta seuraavassa osassa sitten. Tää kylvää täällä.
Joo. Mitä maksaa? Mitä maksaa? Tonttiin. Sataa 35 tonnia. Tästä voisi tehdä tämmösen työhomma. Paljon aikaa. Se oli, paljon se on 17. 34, 10 minuuttia olisi aikaa. Eli 12 minuuttia. Vähän lisäaikaa on vara ottaa. No, ehkä se olisi olla vara ottaa, jos nopeasti tekisi. Tästä olisi 6 tonnia. No, en mä tiedä. On vähän niinku kuitenkin on iso lohko. Mites tää maksaa? On joku toinen vielä. Menee niin paljon aikaa tuohon, jos se on nopeampi, niin se on tehdä. Mikähän tää on? Tässä menee 13 minuuttia. No, ei, nyt jos olisi enemmän aikaa, niin voisi ottaa. Ei aika enää riitä. No niin, ajellaan täällä sitten täällä. Kylvetään tämmösen kylvölannottimeen nyt tästä soijaa tänne pellolle. Niin. Aika hienon näköinen kone. Aika hyvä kone. Nyt on hyvä, kun saatiin tää koordin. Hommas sujuu. Vaikka ei nyt massikka olekaan, niin kuitenkin tämmönen Fordin järeen näköinen, kovan näköinen traktori. Tehoopi on. Kivaa vastikaa. Massikalta ei sitä ajelevaa nyt. Vielä on aikaa tässä joku aika, niin tässä on vielä 8 minuuttia aikaa tässä. Sitten on tunti 23, ja sitten aletaan lopettelemaan. Ajetaan tonne reunalle ja haetaan sen jälkeen kylvökone tuolta, aletaan kylvämään sitten sokerijuurikas tuolta tänne. Että jätetään tää ääs tänne pellolle, sitten jatketaan siitä äästetään loput myöhemmin. Pyritään vähän tuonne päin tästä. Tässä on työmies eikä me itse tehdä. Siihen laitetaan. Nyt laitetaan meikäläinen siihen. Toi jätetään tohon. Siitä voi jatkaa. Nyt haetaan se kylvö. Sokeri ruokon kylvökone tuonne pelloon. Jotain kylvää sokeriruokaa, koska meillä ei ole varaa ostaa siemeniä. Tai siis meillä ei ole varaa ostaa toista kylvökonetta. Siemeniä voi ostaa. Meillä olisi tällä rakastaa niin muuta kylvökonetta kuin tämä sokeiden ruokon kylvökone. Siksi me kylvetään nyt tät sitten, kun meillä ei toista ole. Katsotaan, miten tämä sokeriruokon kylväminen onnistuu. Tämä on meillä sokeriruokassa on taimia, lannoitteitakin näyttää olevan. Ja katsotaan, että automaattimies saa kylvää tänne. Me ei osata. Palkataan tähän ammattimies kylmää. Siitä saa lähteä. Tää on hidas kone. Onko tää näin hidasta hommaa? Kyllä on hidasta hommaa. Muuta voisi sanoa.
olisi pitänyt hommaa ne siemenet. No, me kylvetään tää määrä, mitä meitä tässä on. Ja nyt rahaa niin vähän nyt. On se viljaakaan vielä mitä myyrä. No se voi jäädä siinä. Tuommoista on se vettä laittaa tonne, se suihkuttaa kastelee noin ennen kuin se menee maahan. Toisakin ovella idea, että kastelvaa se tuo ennen kuin ne menee tonne Vantaille. Tuolla ne kosteena menee maahan ja kuivana. Alkaa heti kasvu. Aika ovella. Näitä ottaa tuommoista. Sokeriruokoon. Hyvätään sinne, se on tuollainen vesisäiviö. Siinä ei kumma juttu sille, että se on sitten lannotetta. Mutta se laittaa siihen samaa vettä ja lannotetta sekaisin. Kyllä sehän on nestemäistä. Tämmöisiä vähän niin kuin perunavakoja. Noin, se nousi ylös. Kääntää sitten. Tuommoista tehdään siinä sitten. Kyllä, että kolmas pelto on omistettu, niin sitä voi olla kylpää nyt. Nyt on kaksi, kolmas kone on tää. Tuolla voidaan kerää niitä ja mä katson tosta vähän sen, niin tonne laitetaan tota sokerit ja ruokaa siinä aikaisemminkin sitä ollu. Toi sitten voi ottaa toi, äistetään pois ja tohon laitetaan sitten uusi sokeriruokaa ja tonne yötään. Maissia. Tuolla pitäisi olla se. Kolme peltoa on vaan. Mutta kaksi raktoria. Joo, toi joka on melkein ollut jo valmis toi juttu. Meillä aikakin loppuu ihan kahden minuutin päästä. Mietitään tää kone tänne ja lopetellaan tää. Se saa jäädä siihen odottamaan, se seuraava kerran jatketaan sitten loppuun. Meillä on ihan tossa loppu ja sitten laitetaan tämäkin kone tähän kohtaan. Ja tämmöstä ollaan tänään tehty sitten. Vaikka näihin kuviin lopetetaan. Siinä on aika komea meidän uusi massikka raktorimme ja maatila ja sokeriruokoa kylvetään nyt ekaa kertaa enemmässäni tänne maahan. Ja vaikka tääkin on jo tän osa 4, mutta siitä huolimatta nyt ekaa kertaa tätä ja näin alkaa tämänkin tuotanto. Joten seuraava erä tulee sitten tuon 20 viikon päästä, siis pari-kolme kertaa vuodessa. Ja varmiin on 17 Estankin Laphakon neljäsosa, videonumero 1965. Ja Massikka 61 ei vielä siihen voi mä siitä kiittää, mutta me laitetaan tää peli tästä pois täältä kautta, niin ei tuu mitään ongelmia tähän, jos painetaan väärässä nappulassa katki viiris kuvaamiset, niin on tullut meinaa ongelmia aikaisemmin, niin tehdään silleen, että lopetetaan koko peli tässä, muuthan varmaan editoisi nääkin pois, mutta me näytetään kaikki, me ollaan niin reiluja, että näytetään teille ihan kaikki, miten tää tapahtuu. No niin, nyt varmiin semmonen 17 Estanin Laphakon neljäsosa on valmis ja tää tulee sitten helmikuun aikaan katsottavaksi. En tiedä lupaa mikä päivä, mutta joku päivä. Massikka 61 kiittää seurasta ja näkemiin.